Okei, moi kaikille. Kiitos 23 tilaajasta. Siis mä en voi uskoa tätä. Ennen meillä oli joku 9 tyyliä ja nyt meillä on... Niinku mä jäin tohon, kun toi keskeytti. Mä en kattonut yhtään paljon se aika oli. Mut niin, siis kun mä olin sanomassa, että meillä oli 10, 12 ja nyt me ollaan niinku 20 ja tälleen. Vähänkö crazy oikeesti. Ja kiitos kaikille noista katselukerroista ja näistä kommenteista ja näistä. Siis aivan mahtavaa. Me ollaan menossa kohti meidän mun unelmaa, koska mulla oli ennen kanava, jossa oli ihan sairaasti tilaajia, mutta mä menetin mun kanavan, niin nyt mä aloitin uudelleen. Ja meillä on niin paljon tilaajia. Ei saata muuta kuin meikä kuittaa. Moro!